Me nähtiin äsken iso metso tai teeriukko. Oi ku se on iso. Oi että. Siis sehän voi missä? Siellä se menee. Täällä on jonkunlainen väijytys. Nyt se menee tonne kuusikkoon. Vitsi, toihan voi painaa siis 6 kiloa, että kyllähän se on ihan niin tompa, kokonen lentävä tomppa. Oi, kyllä ette ole ikinä nähnyt tällaista hienoa puuta. Näin hienoa vaahteraa ei täällä Hämeen sydänmailla joka kylässä oo, mutta ja kyllä tää lämmin syksy on aiheuttanut sen, että nää vuohen putketkin kasvaa täällä jo uutta satoa antaen. No niin, tervetuloa tänne vaan sarjan Keimolan Livingstone maailman matkakohteissa pariin. Tänään ollaan täällä Heinolan spesiaalissa tutkimassa näitä Heinolan luonnonsuojelualueita, Natura 2000 aluetta täällä Arola hylätyllä tilalla. Vähän viljelysmaita, vanhoja niittykasveja ja tällaista autiota metsää, jota ei ole ihmiset nyt hyödyntäneet aikoihin. Olemme täällä siis luontoretkellä tutkimassa vähän kulttuurimaisemia. Täällä on suppiksia! Olisiko se tuolla se talo? Nyt näkyy esi-isän kivestä jo. Nyt näkyy vanhaa kulttuurimaisemaa. Täällä näitä ihmisen ja luonnon kohtaamisia näemme. Kyllä tää olisi kesällä varmaan aika hehkeä paikka. Oli vaan niin saatanasti noita sieniä, että nyt sitä oikein ihmettelee sienestä ja ihminen, että miten on mahdollista, että minulla ei ole. Minä oikein ajattelin, että pitää varmaan ottaa tuo ämpäri mukaan, kun metsään lähetään, ja jotenkin ajattelin tälleen jalosti, että no, niitä on mulla aika paljon jo, ja ei sitä nyt mene, luonnonsuojelualue olkoon siellä, niin peurat syö, niin sieniä, niin ihme juttu, että meinasi jo huutaa äitelle, että otan hyvä ihminen mukaan se ämpäri, ja ei saatana, se jäi nyt tekemättä. On meillä pussi, mutta ei kunnon sienestäjä pussiin kerää. Ei saatana. Toisaalta kuka jalomielistä, että joskus lähdetään retkelle ilman tällaisia hyödyn intressejä, koska minäkin metsässä liikun vaan aina sienet ja marjat mielessä, niin toisaalta miten on jaloa, että kerrankin sitä vaan niin kuin lähtisi, että hoo, mennään metsään. Mutta siis täällä on varmasti kyllä kesällä tosi paljon hyönteisiä. Tää on just tällaista oikein hienoa luonnontilasta niittyä. Tää mahtaa olla keväällä ja kesällä aikamoinen elonkuhina. Voin kuvitella sitä, kuinka joku hyönteisihminen olisi ihan pähkinöinä. Nyt tää on vähän tällaista. Hyönteiset ajattelee, hei mennään sinne luonnonsuojelualueelle. Niin. Siellä on paljon hienompaa kuin tavallisella pellolla. No, mutta se on ihan kuule olosuhteiden pakosta, kun siellä myrkkyä annetaan, eikä siellä ole välttämättä sopivia kasveja, joita voi käyttää ravinnoksi tai pesäpaikaksi. Siellä muokataan maata. Ei, mikähän. Tässä on hieno kivi. Tosi hieno kivi, mutta tää on tosi hieno kyllä. Vanhan niitty. Toivottavasti nyt näemme sen vanhan tilankin täällä. Katsokaa, miten erityinen juttu. Oo, täällä on ajanut raktori. Ja vattujakin täällä on ollut. Simpa sen Vepa on kerännyt täältä vatut. Oi, kattokaa miten erityinen. Kuunnelkaa erityisiä lintuja. Katsokaa erityisiä kiviä, jotka on kivetty. Täällä on ollut tosi hieno kaatumajuttu. Tosi vautsia. Kattokaa miten vautsia. Näin kaatumallista. On kyllä yksi hienoin kaatumajuttu, mitä on ikinä nähnyt. Ei ole tällaisia kaatuma. Tää vetää vertoja jo oikeusjutulle. Tää on nyt niin.
Kyllä, näin se menee. Tää on nyt vaaraksi jollekin lapselle, näinhän sitä joku... Voi että kun nyt hyvä haapa on mennyt mätäneen, nyt siitä ei ole hyötyä, se on mennyt hukkaa toisin sanoen, niin. Nyt pitää äkkiä tuo moto, vielä saisi ehkä polttopuut. Oo, miten hieno kaatuma juttu. Tää on hieno. Mä leikin, ei. Oo, sieniä. Oi, oi, kattokaa. Permudan kolmio. Se vaan roikkuu. Permudan kolmio. Kolmio. Se vaan roikkuu tossa. Käsittämätöntä. Illuminaattista. Onko siellä erityisiä asioita? Kiviä. Puita. Kiviä. Näytäpäs nyt. Niin, sehän on vähän, niin onko se kölisen pohja? Hei, sä yrität roskata täällä meidän yhteistä luontoa. Sinä senkin sikamies. Täällä on meidän tulevaan kesäveneeseemme kölipuu, niin kuin huomaatte. Se on juuri oikean muotoinen. Kyllä, kuulkaa, joku esi-isä olisi heti kattonut, että tostahan mä veneeseen otankin. Niin. Kyllä tää hämäläinen luontoretkeilijä laittaa Livingstoniinkin vähän verta virtaamaan, sano. Kattokaa, kattokaa nyt. Vanha omppopuu. Täällä on ollut se talo varmaan. Onpas. Se on just kuule omppopuu eikä mikään muu puu. Sä et kuule puista tiedä yhtään. Se on niin omppopuu kuin olla voi. Kato paljon täällä on ollut vattuja. Vielä nokkonen poltti. Niin onkin. Hei, täällähän on sitten typpeä maassa. Niin onkin. Tuoksuupa hyvän nokkoiselle. Kattokaa mikä raita, hieno. Tää on tosi jännittävä kohde. Mut täällä on, kattokaa taas tosi hienoja raitoja. Ja joku siellä on. Mut hei, mikä? Tää on kans omppapuu muuten. Tää on kans. Se on jossain. Tää on se vanhan talo, joku puutarha nyt. Me ollaan nyt ihan jossain ja siellä ne hirvimiehet vaan ajelee kuplavolkkareilla. Ja kohta tulee taas niin sielua särkevän saakelisti sieniä. Voi miten hienoja sammaleita. Mun kummitäti, joka on sammaltutkija, niin täällä on tosi paljon myös erikoisia sieniä, joita voi tutkia. Tosi tutkimus. Voi että. Kääpiä. Kääpäsiä. Joo. Punainen vaate. Oo, miten paljon torvisieniä ja iskä vaan kävelee niitten yli. Ui, mahoton. Kyllä täällä olisi niin paljon näitä sieniä, että nythän me tullaankin tänne tielle. Siellä oli niin ihana tuo talo, että ui, mahoton. On hieno maisema, kun ajattelee, että tommoset pellot ja sit tollanen järvi tuolla, niin kaksikerroksinen oli rapattu talo, semmonen vanha maatalo, oi että. Kuuluu jotain ääntä. Kuuluu dronin ääntä. Missä hemmetissä se on? Mä näen, se on niin kaukana. Onhan se, mutta se on tosi kaukana. Ei sitä muuta kuin kuulla. Kyllä minun vähän viduttaa, kun minä en ottanut sitä ämpäriä. Se oli näin lähellä, että minä olisin niin kuin hoitanut siinä kotipihassakin vielä miettinyt. Oi, että kun ämpäri olisi. Minkälainen tollo se, mä oon varmaan 200 kertaa nyt maininnut asiasta, mutta minkälainen tollo se on sienimies, joka lähtee jonnekin korpea ilman ämpäriä, niin se on jonkunlainen huono sienimies. Että nyt sitä sitten taas, siellä oli niin pirusti, että siitä on vähintään 2 ämpäriä kerätty, mutta en tiedä. Syökö on kummallisia nämä paikalliset, kun ne ei tajua, että luonnonsuojelualueella voi olla hyvätkin apajat. Tuli. No nyt se talo löytyy. Siinähän se talo nyt on. Se talo löytyy. Ja se meidän iskä väitti, että täällä ei ole mitään taloa. No siinähän se on ihan ilmiselvästi. Me ollaan varmaan vähän samassa paikassa kuin se, missä me nyt oltiin, se pelto. No niin. No kotona olisi katsottu varmaan drone-videosta, että tuolla se talo on. On.
Kotona olis kuule drone-videosta katsottu, että ei hitto, kyllä se oli siellä. Niin. Tuolla me äiti käveltiin jossain. Ihan kuule tuolla jossain. Siellä se nyt näkee, että talo löytyy. Kyllä. Tässä se Römppäsen Veikon talo nyt on. Tätä me tultiin katsomaan. Ei sitä kyllä taida nyt saada enää peliä. Ei siitä nyt enää taida peliä saada. Päreitä siellä on. Pitäisikö ottaa sellainen promootio kuva siihen niinku Innas Martin levy, että päreitä kainalossa sano. Päreitä sano. No nyt. Kivijalka, toihan on varmaan joku lato vaan. Se voi olla, että siitä on viety kato hirskehikko muualle siitä talosta. Tämähän menee nyt tosi. No niin. Täällähän on ollut ihan ihka elävä mökki. Niin, päreitä kainalossa oli mulla äsken. No niin, täällähän on ollut ihan sievät. Se on varmaan purettu ja viety pois. Tai siis onkin, eihän se nyt muuta olisi. Sitten se olisi aika vanha, jos se olisi mädäntynyt näille sijoille eikä mitään olisi merkkiä. Täällä kukkii joku tällainen peruskukka vieläkin. Nyt on näitä niityn kasvejakin tässä bongailtu. Juu, mikähän tää mökki on? Huussihan tuo lienne. Siellä on varmaan joku muumio. No ei oo kakkahuussilla kyllä enää kovin kaksinen tuo olomuoto. Ei oo kovin enää tuota kaksinen tää kakkahuussin olomuoto. Kyllä siinä taitaa olla nyt, että kakat on kakottu. Siitä on varmaan Neuvostoliitto ollut vielä pystyssä, kun tossa on viimeksi pitkää paskaa tehty. Näin ikkästi. Nyt löytyi se, mitä me tultiin tänne etsimään. Siinä on jotain isotatar-nimistä kasvia, jotain tuollaista puutarhan monivuotista perenaa. Ja täällähän me kävelimme hetki sitten tuolta alas. Tuolla me taisimme olla. Kyllä vain. Totesin, että siinä raitoja, vanhoja omppapuita. Ja tässähän se talo sitten nöksötti kalliolla. Täällä on muuten kans joku talous. Rakennus antanut periksi näille viinimarjapensaiden rönsyleville versoille. Joku talousrakennus ollut tässä kohti. Ja tuolla on itse asiassa lisää. Täällä on oikeasti ollut ihan tommonen kelpoinen maatilarakennus. Tässähän on nyt sitten hetkinen. No tuolla on ollut joku talo. Sitten on tuo kasa. Sitten on tuossa joku ja tässäkin vielä joku ihan. Tässä se itse talokin on voinut ties vaikka olla. Tässä on muutama tommonen kelpoinen nurkkakivi jäänyt vähän käyttämättä. Tämähän onkin itse asiassa nyt sellainen kuin on tuollaista tiiltä, että tässähän se on voinut olla se päärakennus. Mutta juu, täällä kyllä, en ole maininnut varmaan, mutta vituttaa kyllä kun lähettiin, niin oikein mietin, että sieniähän tuonne voisi ottaa ämpäriin ja en jostain syystä sitten ottanut sitä. Ja pussin autossa vapautin tähän jalon käyttötarkoitukseen, mutta en ottanut sitä sitten pussia mukaan. Tässä sitä nyt sitten ihmetellään vaan, että miten on asianlaita. Tässä on niinku tämmönen aarin alue, niin niitä vaan niinku on ja on ja on. On! Siellä vaan on ja on ja on. Hienoja sieniä. Tosi komea joku iso seitikki tossa. Ja täällä on paljon niinku tällaisia bongattaviakin sieniä selvästi. Niinku nää on vielä pieniä, ne kyllä varmasti kasvaa vielä. Oho. Tää on ihan mahdotonta. Hei, täällä on iso, tuo tänne se koppa, niin laitetaan nyt nää kyytiin ja sit lähetään pois. Otetaan nyt vaan hyvät tällaiset isot tässä, kun nyt ei tuohon pippaan montaa saaraan menneeni. Niin jotain nyt, kun saa isoja sieniä ottoo. Toi vielä tuolta. Noniin. Ollaanko me nyt valmiina? Tänne kyllä jos tulee joskus. Mitähän? Ei hitto, mä menen sinne kissahoitoon. Se on kyllä marraskuun pitkällä ennen kuin mä tuun ensi kerran. Oh. Että saa nyt sitten nähdä. Okay,
No joo, minä luulen, että se ei nyt tässä metsässä ole pahitteeksi, vaikka muutaman talloisikin. Minä luulen, että se miten tässä luonnonyhteisössä näille on sitä käyttöä, niin se ei siitä paljon vähene. Tässähän on nyt hyvä muistaa tämmönen, miten hyvin antroposentristinen on monella ajatus. Kato, monihan ajattelisi nyt, että nyt ne menee hukkaan, että kun niitä ei nyt kerätty, että hyvää menee nyt hukkaan tuolla, niin sehän ei taas pidä paikkaansa. Mehän ollaan afrikkalaisia vieraslajeja, jotka ryöstää. Ei meillä ole tässä metsää, oi tässäkin on ihan pirusti, nää otetaan kyllä. Ei meillä ole tässä suomalaisessa metsää, koska just nää on kosteikkovahveroita varmaan, kun nää on niin tommosia kääriä. Mutta joo, ei ole mitään niinku paikkaa meillä tässä ekosysteemissä. Kyllä on hienoa, kun pääsee kotimaan reissuun karhumännylle. Tää on jo kolmas kerta. Tuolla on Taipaleen kartanokin ihan lähellä, mistä meidän tuo tila on aikanaan irrotettu. Tässä on hienoa tällaista hämäläinen peltoaukea, missä ei ole tommonen eteläinen eikä sydänhämäläinen askeettisuus, että olisi vain suoria peltoja. Täällä on niin kiviset maat, tässäkin kiviä joka pellossa, ei ole esi-isät satojen vuosien kiveä, mistä työlläkään pääsee tommosista murikoista eroon. Täällä on hienosti säilynyt nämä kiviröykkiöt, tällaiset ojat, peltotiet, tällainen rikkonainen, hieno biotooppi. Se on täällä kultaa. Tuolla jossain Kymenlaaksossa vähän etelämpänäkin ja varsinkin siellä Pohjanmaalla, missä kyllä ei liikuskella, niin siellä kyllä on ihan mahdotonta se askeesin määrä. Helsingin keskustassakin on enemmän eliöitä kuin niillä pelloilla. Mutta mä tykkään kyllä näistä vanha-aikaisista kulttuuriviljelysmaisemista. Nämä on todella upeita. Mutta täällä on tämä meidän esi-isiemme puu. Se ilma tulee tuohon maahan asti. Täytyy sanoa, että kesän yksi ehkä kyllä hittikasvi oli tänä vuonna yksi, niin tää parsakaali. Että näitä, kun mä oon näitä vaan sivuversoja leikellyt, näihin ei ole hirveästi isoja kukintoja tullut. En tiedä, onko lajikkeessa syy vai mikä on, onko sää, mutta se ei haittaa. Vaan siis näitä sivuversoja ja näitä pieniä kukintoja, näitä on niinku tosi paljon tullut. Ja joka viikko, kun mä oon täällä käynyt, tai en oo joka viikko käynyt, vaan joka toinen, mutta aina kun olen käynyt, niin jokaisena käymänäni niin viikkona olen sitten täällä keräillyt näitä sivuversoja. Että tää on kyllä ollut tosi niinku, ja hyvin kasvaa, vaikka pakkasöitä on ollut varmaan 5 astetta likimain ja näin ikään, niin kyllähän vaan tuntuu, ettei niinku, se vaan kiihtyy se haarautuminen, kun leikellään pätkiä pois. Tässä on ehkä oudo annos, eli sieni muhennos, kukkakaali, salaatin kastike, mustaherukka hilloa, sesamöljy, niin kuin ehkä maailman eeppisin sittiin. Mehua. Tää on varmaan miun kuppa.